Strass Duit. Mulle kun on näitä kitaroita kertynyt ja siunaantunut tässä vuosien varrella aikamoinen liuta, niitä on ehkä jo vähän turhankin paljon ylimääräisiä. Niin mä ajattelin, että mä nyt lahjotan tästä yhden pois. Tää on nyt ainakin tällä mikä lähtee. Tää on Ibanezin Performance Pekka Faarao 10, Taneli Ville. Tää on uutena ehkä jonkun 170 € suurin piirtein. Tää on ollut mulla kauan. Tää ei oo kauhean häävis kunnossa. Tässä on naarmua siellä täällä ja pari ruuviikin puuttuu tuolla virityskoneistossa. Mutta mikään näistä ei estä sitä, etteikö tällä voisi edelleen soittaa. Ja itse asiassa tällä kitaralla mä olen osittain tehnyt jopa, jos se tietäisi paremmin, biisi. Joo, niin mutta kuka tämän saa? En mä nyt tässä keksi mitään. En keksi oikein mitään sellaista kummallista tehtävää, kilpailua tai paremmuuden järjestykseen panemistakaan, mutta jos jollain puuttuu takan päältä kitara, mikä voisi näyttää mukavalta siellä, tai jos joku osaa vähän soitella, mutta ei ole ollut nyt sitten varaa ostaa kitaraa, tai oli se syy nyt mikä tahansa kelläkin, niin laittakaa tähän alle jotain kommenttia, että miksi juuri sinun pitäisi tämä kitara saada, niin mä niistä sitten katson, että kuka voisi paras olla, ja siltä pohjalta sitten löytyy Ibanezille uusi onnellinen omistaja. No mie näin! Vai on sillä pojajolopilla sellainen määrä kituroita, että pitää tulla tänne televisioniin neukimaan? Joka lavita antas miulle ne kiturat, sekin kitupiikki. Ai kun miul tollai kitura olis, niin mie vetäsi sellaset serenaatit, et olis kyllä Marta taivaan ihmeissä. Ai kylän taas pyöris sen verran pirkkoa jaloiset ja kengän nauhat katkeis. Mitäs tässä pitää tehdä, että se kitura tänne tulo? Sitä ei muille anneta peru veekö, se pitää antaa meulle. Ette oo niin ahneita muut kitupiikin. Tänne se kitura niinku olis jo. Ja kohta mennöö hermut tässä. No, mie lähden tästä saunan lämmitykseen. Peru, mie vielä näytän teille.